Median täyttämässä maailmassa medialukutaito on keskeistä osaamista jokaiselle meistä. On siis tärkeää etsiä keinoja kehittää medialukutaidon yhdenvertaisuutta. Vaikka medialukutaito on tärkeää kaikille, eri ihmisille voi olla sille erilaisia tarpeita. Ei ole myöskään yhtä oikeaa tapaa kehittää medialukutaitoa, vaan mahdollisuuksia on paljon. Tämä kannustaa pohtimaan medialukutaitoa ja sitä edistävää työtä toimintaan osallistuvien näkökulmasta. Yhdenvertaisen medialukutaitotyön kehittäminen ei ole yksinkertainen tai helppo tavoite. Se vaatii aikaa, paneutumista, kokeiluja ja oppimista. Jokaisella on kuitenkin mahdollisuus aina tehdä jotain. Liikkeelle voi lähteä pienin askelin ja kaikkea ei tarvitse tehdä yksin. Tärkeää on aloittaa rohkeasti, vaikka aivan kaikki ei olisikaan etukäteen täysin selvää. Kehittäminen on yhteinen prosessi. Jokainen voi oppia muilta ja jokaisella on opetettavaa muille. Toimintaa voi suunnitella ja toteuttaa itsenäisesti työparin tai kollegan kanssa, yhteistyötahojen ja verkostojen kanssa tai yhdessä osallistujien kanssa. Johtamisella, suunnitelmilla ja rakenteilla on tärkeä merkitys yhdenvertaista työtä tukevien olosuhteiden luomiselle. Yhdenvertaisen medialukutaidon suunnitteluperiaatteet on luotu auttamaan sinua pohtimaan ja löytämään keinoja oman toiminnan kehittämiseksi. Niiden luomisessa on kuunneltu eri tavoin medialukutaitoa tai mediaan liittyvää osaamista omassa toiminnassaan kehittäviä ja toteuttavia ammattilaisia. Valmiiden sisältöjen sijaan suunnitteluperiaatteet auttavat lähtemään liikkeelle tai jatkokehittämään omaa toimintaasi. Tarkan ohjenuoran sijaan ne ovat kokoelma näkökulmia, huomioitavia asioita ja neuvoja, joiden avulla voit suunnitella toimintaa omista lähtökohdistasi. Ne ovat myös pohja keskustelulle ja omien vahvuuksien tunnistamiselle. Periaatteiden käyttöönoton tueksi niihin on koottu esimerkkejä eri toiminnan tavoista sekä käytännön vinkkejä. Niitä voi vapaasti muokata omaan työhön sopivaksi, täydentää ja kehittää kokemuksen ja osaamisen perusteella. Tässä videosarjassa käymme läpi kaikki suunnitteluperiaatteet sekä annamme esimerkkejä tavoista ottaa suunnitteluperiaatteet käyttöön omassa toiminnassasi. Videosarjan lisäksi suosittelemme tutustumaan suunnitteluperiaatteita yksityiskohtaisemmin avaavaan esitteeseen. Tervetuloa mukaan!